Ja näytät ihan mielettömän hyvälle. Ootko sä treenannut? Olen. Nyt mä sanon, että Mirkka Metsolan design, Vesa Silver stylaus ja Jukki Hellström body. niin, eli kaikki löytyy sieltä. Mitä tässä nyt tapahtuu tässä välissä ennen kuin Eurovisiosta alkaa? Treenaatko sä nyt ihan hulluna, vedät punnerruksia ja sun muuta? No joo, kyllä. No, mun niinku minuuttiaikataulu, että herään aamulla ja treenaan Jukkin kanssa klo 7 ja sit studiolle ja sit vielä niinku pitää suunnitella se Ruotsi show. Että kyllä nyt on niinku paljon tekemistä. Entä se show, sen varsinaisen shown ympärillä? Kuinka monta asua saatat mukaan? Hei, uusi asu joka päivä. Me ollaan siellä 2 viikkoa ennen meidän veto, niin uusi asu joka päivä. Totta kai pitää olla fabulous. Ja sitten totta kai aina myös niihin mahdollisiin paparazzikuviin aina uusi asu. Että nyt kävit siellä Malmön kioskilla uudessa asussa, sit vaihtaa vaatteet ja uudelleen. Monta vaatevaihtoja. Todellakin. Joo, uusi vaatte koko ajan. Woohoo! Ja vaan ding-dong vaatteita ja kaikkea. Joo. Ja kaikki mun mimmit pitää olla hyvännäköisiä koko ajan. Hirveän hyvä suunnitelma. Ei muuta, noilla, jos ei noilla pärjää, niin ei sitten millään. Niin, juuri näin. Mennään sinne ja yritetään huormata koko Eurooppaa. Todellakin.